No niin, nyt on 10. helmikuuta 2020 ja ollaan täällä Kangasalla Ukin tiellä ja me Jussi Olavi Niemi olen minä ja Jussi Lehtonen on tuossa, niin halusimme nyt tehdä tämmöisen yleisettömän luennon ja Jussi, ole hyvä. Kiitos. Ajattelin, että mistähän tänään voitaisiin luennoida. Huomasin, että nyt on maanantai, eli kuun päivä. Viime yönä oli täysi kuu ja tässä lähellä on tuommoinen järvi, johon kuun säteet sitten osuu ja sieltä nousee kuussalon, ehkä kuun salaisuuksien kaarina. Ja sitten tämän järven rannalla on Kangasalan lepokoti, jota niin monta kertaa on mainittu tsehovilaisena paikkana. Siellä on asunut kolme sisarta ja tosiaan. Eli kun itsestään sitten aiheeksi valikoitui mielinäytelmäni ja siitä näkemäni mieliesitys aikanaan ja se on Anton Tsehovin lokki. Haluaisin puhua vähän tästä Anton Tsehovin lokista. No sitä ennen itse Anton Tsehovista, tähän hän syntyi 1860, eli suunnilleen samaan aikaan kuin meillä esimerkiksi Juhani Aho, ja hän kuoli 15. heinäkuuta 1904. Ja se ehkä hänen paras luomiskautensa oli siis noin vuodesta 1895 vuoteen 1904 ja kuinka ollakaan se on juuri samat vuodet, mitä usein ajatellaan, että suomalaisen taiteen kultakausi ja myös tämä sortokausi, kun muistatte, että Suomihan kuului Venäjään suuriruhtinaskuntana. Siis Venäjän tsaari oli Suomen suuriruhtinas ja juuri tämän Tsehovin parhaan kauden aikana tämä tsaari sitten sorti tätä Suomea, niin Anton Tsehov, joka ollenkaan ei ollut sanan totunaisessa merkityksessä poliittinen kirjailija, niin hän rajusti vastusti tätä Suomen sortamista. Ja sikäli on ehkä tämmöinen sattuva asia, että on tämmöinen vanha Suomen kartta tässä. Ja niin kuin huomaatte siis, Tsehov kirjoitti sekä 1800-luvulla että 1900-luvulla. Ja yksi venäläinen koulupoika kouluaineessa sanoi, että Anton Tsehov seisoi toisella jalallaan menneessä vuosisadassa ja toisella hän tervehti tulevaa. Elikkä näin. Ja siis Tsehov oli tämmöisen maaorjan pojanpoika, jos oikein muistan. Maaorjathan vapautettiin 1860-luvun alussa. Ja Tsehovilla on semmoisia kohtia, että on eräät tämmöiset vanhat uskolliset maaorjat. Ne eräänä päivänä kuulee hirmuisia enteitä täällä Tsehovin kirsikkapuistossa niitä on ja monessa muussa paikassa. Ja ne sanoo, että tämmöiset tuonpuoleiset voimatkin kertoo, että nyt on suunnaton onnettomuuden päivä. Ja se onnettomuuden päivä on maaorjien vapautus. Onnettomuuden päivä. Yllättävää, mutta siitä ehkä joskus enemmän. Ja Anton Tsehov oli siis kirjoittanut, hän oli ensinnäkin lääkäri. Ja se lääkärinä oleminen näkyy semmoisena tiettynä realistisena, luonnontieteellisenä otteena. Mutta myös lääkärithän hoitaa ihmisiä kokonaisvaltaisesti jo silloinkin. Ja voi sanoa, että koko Tsehovin tuotanto on eräänlaista lääkärin otetta niin kuin ihmiseen. Ja vielä siis tästä Tsehovin tuotannosta, niin jos ajattelemaan musiikkia, nythän on näin, että jos joku puhuu kirjallisuudesta, niin hän puhuu kirjallisuudesta, jos joku musiikista ja jos joku maalaustaiteesta, kun periaatteessa näistä kaikista pitäisi puhua niin kuin kerralla. Ne on
Ja saiko, Tsehovilla on tietysti ollut aikalainen, joka myös alkaa TS, kukahan se mahtaisi olla, säveltäjien joukossa, eli tietysti Tsaikovski. Ja nyt kun puhun tästä Lokista, niin Lokkia usein on verrattu sinfoniaan. Muussakin mielessä kuin siinä, että siinä on neljä osaa, niin kuin näissä Tsehovin näytelmissä aina on neljä osaa. Ja niitä verrataan sinfonian osiin. Ja nyt totta kai pari vuotta ennen tämän Lokin ilmestymistä ja esittämistä, niin ilmestyi ja esitettiin Tsaikovskin kuudes, eli niin sanottu pateettinen H-moll-sinfonia. Ja voisi sanoa, että vähän sitä, mitä se Tsaikovski kuvasi sävelin, niin Tsehov kuvasi sanoin. Että tämä on eräänlainen pateettinen. Sehän päättyy siihen hyvin PPPP-kö siinä on, että se kerta kaikkiaan ei mitään voittoa tuu, täydellinen tyhjyys. Ja kuinka ollakaan, niin Tsaikovski pian kuolikin sen jälkeen itse. Ja tämä Lokki päättyy päähenkilön lohduttomaan kuolemaan, itse murhaan, jo näin voin sanoa. Eli tällä tavalla. Ja näitä on siis neljä näitä Tsehovin suuria näytelmiä. Lokki, Vanja, Eno, Kolme sisarta ja Kirsikkapuisto. Ja nythän Suomen Kansallisteatterin nykyinen tämä iso graniittilinna, se valmistui 1902. Se vihittiin käyttöön 9. päivä huhtikuuta Lönnruutin 100-vuotispäivänä. Ja siinähän suurmestarina oli tietysti kangasavalainen Hjalmari Finne sitten. Hoiteli nämä käytännön järjestelyt ja voi sanoa, että nämä Tsehovin näytelmät, ne nimenomaan sitten pesiytyi tähän Kansallisteatteriin myöhemmin. Ja on sanottu, että missään koko Venäjän ulkopuolella ei ole näytelty Tsehovia yhtä hyvin kuin Suomen Kansallisteatterissa. Ja näistä tuli tavaton suomalaisille, ainakin nyt tietylle yleisön osalle, hyvin rakkaita näytelmiä ja niin minullekin. Ja ehkä vielä voin sitten sanoa sen, että missä se Joensuu nyt sitten, tuossa on Joensuu. Ja kun isäni, joka oli teatterineuvos Rauli Lehtonen, niin hän vuonna 1955-1959 johti tätä Joensuun kaupungin teatteria ja silloin se olikin asukaslukuun suhteutettuna Suomen paras tulos katsojien suhteen, niin hän ensimmäisenä Suomessa esitytti sitten Anton Tsehovin Ivanovin, joka on näitä neljä suurta näytelmää sitten aikaisempaa tuotantoa ja se oli suuri menestys. Ja sitten myöhemminhan Tampereella sitten päätti tämän ohjata ja se ei ollut sitten ihan yhtä onnistunut. Mutta tällä tavalla. Mutta haluaisin nyt vähän mennä tätä Lokkia läpi tämän kirjan avulla. Tämän on tietysti suomentanut Eino Kalima. Eino Kalima oli opiskelemassa Venäjällä oikein monta vuotta ja hän osasi varmasti venäjää paremmin kuin venäläiset itse ja ymmärsi sitä kulttuuria kovasti. Ja hän on sitten suomentanut veljensä Jalon kanssa se on myöhemmin sitten muun muassa Martti Anhava on sitten näitä suomentanut, mutta käytän tätä ikään kuin jonkinlaisella ensioikeudella tätä vanhaa käännöstä. Ja se kun sanoin, että joskus voi jokin näytelmä, joku esitys jäädä sillä tavalla, että vaikka siitä ei olisi mitään, niin kuin tässä tapauksessa mitään taltiointeja, en ole sen jälkeen nähnyt, niin
niin minulle jäi kovasti mieleen Tampereen teatterin lokki keväältä 1973. Sinä keväänä kirjoitin ylioppilaaksi ja tämä, hetkinen mä katsonkin, löydänkö mä siitä, no en tietenkään nyt löydä niitä muistiinpanoja, mutta 1973 keväällä se esitettiin ja sen ohjasi Sakari Puurunen, joka oli ollut Tampereen teatterin johtaja isäni aikaisemmin. Ja tämä vieläkin tämä elää, tämä Lokin esitys mielessäni hyvin, hyvin selkeästi. Ja lähden nyt pikkusen tämän kirjan avulla tätä. Tsehov hyvin lyhyesti, hienosti tekee tämmöisen miljöön osa Soriinin maatilaan kuuluvaa puistoa. Tämä Soriin on todellinen valtioneuvos. Leveä lehtikuja johtaa taustaa kohti puiston päähän järven rannalle, missä on kotinäyttämöä varten tilapäisesti kyhätty lava, niin että järveä ei näy ollenkaan. Lavan oikealla ja vasemmalla puolella on pensaikkoja, muutamia tuoleja, pieni pöytä. Ja nyt tässä ensin siellä tapaa opettaja, tässä on kaksi henkilöä, opettaja, tämmöinen Medvedenko ja sitten Masha, 22-vuotias tämän Soriinin maatilan tilanhoitajan tytär. Ja hän istuu siellä mustassa puvussa, tämä Masha. Se on itse asiassa Maria, Masha, Masenka. Nythän ne, jotka lukee venäläisiä klassikkoja, niin se alituinen vaikeus on se, että se sama henkilö voi olla milloin Dmitri, milloin Mitja, milloin joku, jos on Masha, niin se on Maria, se on Masenka. Ja sitten joskus vielä sitten niiden niin kuin sukunimellä joku Konstantinova, että se on joskus vähän vaikea pysyä. Ja nyt on tällä tavalla, että tämä Masha sanoo ensimmäinen repliikki, on tämä opettaja Medvedenko, miksi te käytte aina mustissa? Tämä on surupuku, suren elämääni, olen onneton. Ja nyt Tsehovin sitten vähän myöhempi näytelmä Kolme sisarta alkaa, että taas on Masha ja taas Mashalla on musta puku. Ja toisella sisarella on Irinalla on valkoinen puku ja kolmannella sisarella Olkalla on sininen opettajan puku. Että tämä Masha jotenkin se kuuluu niin kuin se musta. Ja henkilö, joka esitti tätä Mashaa, on lahjoittanut tämän kirjan isälleni ja siellä sitten on hänen tämä on tosin aikaisemmin vuonna 1961 Hämeenlinnassa lahjoittanut, tämä on kuuluisa näyttelijä Ritva Valkama. Siinä on Ritva Valkaman tämä omistuskirjoitus. Se oli siis Ritva Valkama. Ja sitten tämä Medvedenko, häntä esitti Erkki Siltola, joka oli Porista tullut Tampereen teatteri, oli hyvin kysytty. Silloinhan oli tämmöiset lainausmerkeissä orjamarkkinat, jolla isäni ja muut teatterijohtajat vähän vaihteli, että otettaisiko tuo ja toi tulisi. Ja muistan, kun isä sanoi, että kyllä on Erkki Siltolalla kova kysyntä näillä markkinoilla. Ja Erkki Siltola esitti opettajaa, köyhää kyläopettajaa, joka saa 23 ruplaa kuussa palkkaa. Ja Tsehov kertoi, että hänellä oli mallina aivan tämmöinen sama. Tsehovhan perustutti kolme koulua ja hän voi sanoa, että noin ensinnäkin Tsehovista niin kuin sen verran, että yleensähän kirjailijat kirjoittaa hyvin kauniisti ja haluaa, että ihmiset
olisi eläis kauniisti, mutta Tsehov myös itse, voi sanoa, eli kauniisti ja yritti auttaa muita ja myös omaisuudellaan ja työllään ja uhrautumisellaan köyhälistöä. Hän itse koskaan varsinaisesti sitten kirjailijana ei nähnyt ihan varsinaisia köyhiä päiviä, pikemminkin aika varakkaita. Mutta hän oli tämmöisen Medvedenkon tavannut. Ja nyt tämä Medvedenko on kovasti rakastunut tähän Mašaan, mutta Maša ei olekaan häneen rakastunut. Niin, tämä Medvedenko sanoo, että minä ja äiti ja kaksi sisarta ja pikkuveli, hänen täytyy elättää siis äitiä, kahta sisarta ja pikkuveliä ja palkkaa vain 23 ruplaa. Voiko elää syömättä ja juomatta, ilman teetä ja sokeria ja tupakkaa, rimpuile siinä sitten. Mutta tämä Maša ei sitä oikein kuuntele, eli tämä Ritva Valkama ei kuuntele tätä Erkki Siltolaa, vaan se sanoo, että täällä on tämmöinen kotiteatteri on nyt tehty järven rannalle, ja siellä on esirippuja. Sen on tehnyt tämmöinen Konstantin Treplev, eli nyt tämän kartanon omistaja, valtion, todellisen valtioneuvos Soorinin sisarenpoika, 25-vuotias Konstantin Treplev, ja tämä on rakastunut tämä Maša. Maša sitten häneen. Ja Maša on 22-vuotias ja siis syvästi onneton tässä. Ja se sanoo tälle Medvedenkolle, että teidän rakkautenne liikuttaa minua, mutta minä en voi tarjota vastarakkautta, siinä kaikki. Tämä tulee korjaantumaan tämä tilanne sitten näytelmän aikana. No sitten tulee jo toinen, kun Erkki Siltola oli Porista tullut näyttelijä, niin tulee Porista tullut näyttelijä Keijo Lindroos Soriin. Hän oli syntynyt 1920 tämä Keijo. Ja muistan aina, kun Keijo Lindroos oli innokas Tapparan kannattaja. Ja minä sitten Tampereen jäähallissa semmoisena 10-vuotiaana olin katsomassa näitä Tapparan pelejä ja meidät vei sinne kuplafolkkarilla itse Tapparan suuri maalivahti Antti Leppänen. Ja tämähän oli semmoinen, mä siihen aikaan kävin Tampereen lyseota ja siellä sitten Antti oli näissä otteluissa sitten, hänhän oli yhteen aikaan, siis hänellä oli maailman paras torjuntaprosentti. Niin mä aina sanon, että minä tiedän, miltä tuntuu olla Antti Leppäsen housuissa. No mistä sä sen tiedät? No kun se on mun isäni kummipoika ja mä saan aina sen vanhat housut. No tää Keijo Lindroos sitten myöhemmin, hän esitti Zorbasta, kerro minulle Zorbas, ja sen verran kerro hänestä, että hänen kuvansa tuli Niko Kazantzakis museoon sinne Kreetalle, onko se nyt Hiraklion vai mikä se pääkaupunki siellä sinne, ja Keijo Lindroos sitten ensimmäistä kertaa elämässään lähti Kreikkaan, ja hänen oli tarkoitus mennä sinne museoon katsomaan sitä kuvaansa siellä. Mutta kun hän oli sinne museoon menossa ja oli kovin tuommoinen kuuma päivä ja siellä oli ihana uimaranta, niin hän meni uimaan ja jokin aivan merkillinen aalto, jokin semmoinen kummallinen ilmiö tuli ja Keijo Lindroos hukkui sinne. Että hän ei päässyt koskaan sinne. Ja sitten kun huomaatte tässä kohta tämä Keijo Lindroosin henkilöhahmo katselee järveä ja järven pinnalla on sitten kuutamoa, niin erään pienen järven rannalla tässä lähellä Keijo Lindroos katseli televisiosta, kuinka kerrottiin, että ihminen ensimmäisen kerran kävelee kuussa, heinäkuussa 1969. Ja se oli tässä Kammasalan lepokodin, että tämä nyt sopii niin kuin nyt tähän monella lailla. Ja tämä on sitten 60-vuotias todellinen valtioneuvos ja jo hyvin vanha ja raihnainen, mutta eläkkeellä. Ja hän on tullut sieltä kaupunkikodistaan tänne maalle
Ja eilen illalla menin makuulle kello 10:00, tänä aamuna heräsin 9:00 aikaa ja minusta tuntui kuin aivoni olisivat paljosta nukkumisesta liimautuneet selkärankaan ja vaikka mitä. Ja sitten tulee Treplev. Ja tätä Trepleviä esitti Seppo Mäki. Ja Seppo Mäkihän on semmoinen näyttelijä, jota olen jo vuodesta 1963 seurannut, myös tunne hänet aika hyvin henkilökohtaisesti. Ja se heti alussa, kun näin hänet erässä roolissa, niin hän sai minulta niin kuin sen roolin nimen. Ja se oli tämmöinen satunäytelmä, kun Minkä nimen tuhkimu sai, ja hän esitti siinä Junkkeri Parlekiinoa. Niin se on vieläkin, kun mä veljelleni tai siskolleni soitan, että hei, että mä oon menossa teatteriin, että Junkkerikin esiintyy siellä. Niin ne tietää, että se on Seppo Mäki, se Junkkeri. No tämä Junkkeri sitten tuli siinä, ja tässä näytelmässä tämä Junkkeri esitti siis tätä sisarenpoikaa, joka nyt hyvin paljon tavallaan muistuttaa Hamlet. Ja nyt tämä alkaa muistuttaa tämä kuuluisa näytelmä Lokki ihan tarkoituksella jossakin määrin tätä Hamlet-näytelmää. Ja väitetään, että mehän ei itse asiassa ihan varmaan edes tiedetä, että kuka oli William Shakespeare, mutta väitetään, että Shakespeare kirjoitti suunnilleen samanikäisenä sen Hamlettinsa kuin Anton Tsehov tämän Lokkinsa. Ja näin ne sitten tulee, ja sitten vielä siihen tulee taas Porista tullut näyttelijä, eli Tuija Vuolle, nykyinen teatterineuvos, on sitten semmoinen noin 19-vuotias Niina, että sieltä tulee taas Porista tullut. Ja täytyy nyt vähän selittää, siis tämä Niina on varsinaisesti se Lokki, eli hän on tämmöinen maalaistyttö, joka on syntynyt nyt järven rannalla. Kunkahan mä nyt selittäisin tämän, että hän on siis syntynyt sen järven rannalla, ja sitten hän on saanut, voit sanoa, tämmöisen pahan äitipuolen, ja hänen isänsä on aika ankara, ja ne ei päästäisi sitä tänne niin kuin vieraisille, saati näyttelemään tässä niin kuin kesäteatterissa, vaan ne vahtii sitä tyttöä, se tyttö tulee sieltä salaa. Ja nyt tämä Konstantin Treplev, eli se Junkkeri, eli tämä nuori mies, joka on kirjoittanut sen näytelmän, niin se on rakastunut tähän Niinaan, ja se Masa, eli se Ritva Valkama taas tähän Treplevin, että siinä tulee tämmöinen. Ja hän on kirjoittanut siis näytelmän. No sitten sieltä vielä tulee sitten tämän Treplevin äiti, eli sitä esitti Tuulikki Pohjola. Ja hän on sitten niin kuin menestynyt näyttelijä. Ja sitten tämä menestynyt näyttelijä tuo vielä sitten tämmöisen rakastajansa, eli kuuluisan menestyneen kirjailija Trigorinin, jota esitti Tapani Pertti. Ja tällöin nyt tapasi Tapani Perttu ja Seppo Mäki tässä näytelmässä, hän on kiivaat vastustajat siinä. Ja se on semmoinen pari, kumpikin syntynyt 8. kesäkuuta, tämä Junkkeri 3 vuotta aikaisemmin, ja tämä Keijo Lindroos oli syntynyt 9. kesäkuuta, ja myös Tuija Vuolle oli kaksonen, että siinä oli 4 kaksos. Kaksosethan on hyvin yleinen aurinkomerkki, niin kuin näyttelijöillä. Isännekin tietysti oli kaksonen. No joo. Ja toisin sanoen, siihen on tehty siis näyttämö, jonneka tämä Konstantin Treplev on tehnyt näytelmän. Hänen enonsa on siis tämä tilanomistaja ja hänen äitinsä, tämän tilanomistajan sisar, on 18-vuotiaana saanut tämän Konstantinin. 18-vuotiaana. Ja hän on mennyt vähän niin kuin oman säätynsä alinainut. Koska hän on aika korkeaa aatelistoa, koska hänen veljensä on todellinen valtioneuvos, niin hänen täytyy olla melko korkeaa aatelistoa. Ja hän on mennyt porvariluokkaan kuuluvan
tosin myös näyttelijän. Että hänen siis entinen, vai oliko entinen mies, oli näyttelijä. Ja tämä koko näytelmän aikana ei oikein selviä, että onko se hänen poikansa isä, onko se elossa, onko se kuollut, mikä se on. Eli hän on vähän semmoinen tälle Konstantinille, niin kuin Hamletille. Hamletin isä oli Haamu. Sehän oli kuollut, tapettu Tanskan kuningas, joka ilmestyy Hamletille. Niin hänellä tavallaan se isä, me katsoja ei oikein tiedä, että onko se isä olemassa vai ei. Mutta tämä äiti on kuuluisa näyttelijä ja se ei voi sietää tätä poikaansa. Ehkä sen takia, että se poika koko ajan, jo pelkästään, että hänellä on 25-vuotias poika, niin se kertoo ihmisille, että hän ei ole ihan niin nuori kuin hän uskottelee olevansa. Että kun se poika, ja sitten siitä pojasta ei ole niin sanotusti tullut mitään, sanotaan näin, porvarillisessa mielessä. Ja nyt tietysti kirjailija Vladimir Nabokov sanoisi, että sanan porvarillinen ei marksilaisessa, vaan flobertilaisessa mielessä. Siis tosin sanoi, niin kuin, että hän on jäänyt sinne maalle ja katkeroitunut, hänellä ei ole mitään virkaa ja minkä takia hän on joutunut yliopistosta aikanaan pois, niin sekin on aika monimutkainen juttu ja sen on itse asiassa ainakin mulle selvittänyt vasta kuuluisat CEO-ohjaaja Ralph Lompakka. Ralph Lompakka on kirjoittanut erinomaisen kirjan ja erinomaisia esseitä Anton Tsehovista. Ja se on, että yhteen aikaan siellä yliopistossa ilmeisesti haluttiin sieltä vähän poistaa tämmöisiä liian porvarillisella, siis tämmöisellä alhaisella statuksella olevia opiskelijoita, että aatelisille niin kuin tulisi enemmän tilaa. Ja syystä, joka ei liity lehden toimitukseen, täällä sanotaan, niin se on joutunut pois sieltä sitten. Ja tämä on hirvittävän katkera. Ja sitten se äiti tuo Venäjän silloisen tunnetuimman kirjailijan Trigorinin, eli tämän Tapani Pertun, sinne. Ja se kirjoittaa sitten, niin kuin voi sanoa, vähän niin kuin perinteellisesti. Kuinka mä sanoisin, se kirjoittaa niin kuin yleisöä miellyttävästi. Ja se äiti esiintyy, voi sanoa, kassakappaleissa niin sanotusti. Ja tämä poika halveksii, että se on niin kuin... Hän on vähän samantyyppinen kuin silloin vuonna 1973 oli tämmöisiä kiertäviä teattereita, semmoisia ryhmäteattereita, jotka ei voinut sietää laitosteatteria. Että isäni vastaan hirveästi hyökättiin, että kun se on niin kuin laitosteatteri, että se pitää olla vapaata ja tämmöistä. Että tässä tulee tämä. Ja itse asiassa, kun tämä ruvettiin ohjaamaan, tämä Sakari Puurunen alkoi ohjata tätä näytelmää, niin silloin nämä radikaalit sanoivat, että ei se saisi noin tavanomasta, noin niin kuin traditionaalista, noin konventionaalista, siis konservatiivista ei saisi olla. Ja nythän, jos me ajatellaan nykyäänkin teatteria, niin siinä on vähän semmoinen ongelma, etenkin näissä klassikoissa, että on eräänlainen pakkomodernisaatio. Oopperoissa varsinkin, että se on, kun oopperoita ohjataan, niin pitää olla pakosta nykyaikaistaa sitä. Eikä ehkä ymmärretä, että tämäkin olisi mun mielestä, jos näin konservatiivisesti sanoo, että se pitäisi esittää sillä tavalla, kun Tsehov on sen kirjoittanut. Niin kuin nämä operat pitäisi esittää sillä tavalla, kun sanotaan, että minkälaisia vaatteita siellä pitää olla, minkälaista lavastusta. Ja nythän nykyään sanotaan, kun operoita esimerkiksi tulee, niin sanotaan, että jos se, tämä nyt on vaan tämmöinen esimerkki, että jos tulee, opera tapahtuu vaikka 1700-luvun lopulla ja tuleekin joku paha ihminen, niin se jossain natsiunivormussa tulee. Tai joku kiireinen ihminen, niin sillä pitää olla joku läppäri. Ja tämmöisiä hän ei ollut silloin. Niin se on semmoista, se on naivia, se on tylsää. Ja se ajankohtaisuus, se toki pitäisi välittyä ilman tämmöistä teennäistä modernisaatiota.
pikkusen vähän vika oli tuon työväenteatterin, Tampereen työväenteatterin, se oli Shakespearen Myrsky. Toisaalta mä pidin siitä, mutta näistä pakkomodernisaation keinoista en pitänyt. No, ne on nyt sitten siellä ja tähän on aivan huikean upea tämä aloitus, kun esirippu menee pois ja siellä on tämä järvi. Ja nyt voi sanoa, että tässä näytelmässä tämä järvi on hyvin tärkeä. Se järven rannalla on 6 tai 7 tämmöistä herraskartanoa ollut aikanaan. Ja sitten se järvi, se on hyvin tämmöinen kaunis. Ja välillä se on sitten, välillä kuun säteet menee siihen, välillä auringon säteet, välillä siinä on erittäin kova myrsky. Että ehkä jollakin lailla vähän, mun tulee ainakin mieleen, minkälainen Markuksen evankeliumissa on Genesaretin järven osuus 9:1, että sen koko ajan niin kun kiertää sen järven ympärillä se kerronta. Ja tulee tietynlainen kuva tai tunnelma, niin samalla tässäkin tämä järvi niin kun tuo sitä tunnelmaa. Ja sitten tämä hieno, minkä tämä on tämä Konstantin Treblev muka niin kun kirjoittanut, niin nyt tämä Niina, siis tämä näyttelijäksi pyrkivä 8- tai 19-vuotias, jota esitti Tuija Vuolle, niin esirippu nousee, näkyviin tulee järvi, kuu taivaanrannan yläpuolella kuvastuu veteen. Ja tämä on just järjestetty sillä tavalla, että kun kuu nousee, niin se esirippu avautuu. Isolla kivellä istuu Niina, Tsaretna ja valkeassa puvussa. Ja nyt tämä, kun tämä ensimmäisen kerran esitettiin, niin ihmiset nauroivat tälle. Ne ei ymmärtänyt ollenkaan yleisö, että mitä tässä nyt sitten tapahtuu. Niin tämähän on aivan huikea. Ja niin kuin muistatte Hamlet, kun tämä muistuttaa tämä Konstantin, eli Seppo Mäki sitä Hamletia, niin Hamletissahan myös on näytelmä näytelmässä, joka onkin hyvin kohtalokas sitten siinä. Niin näin tämä Niinan monologi, kuvitelkaa. Ihmiset, leijonat, kotkat. No ihmiset, vesimies, leijona, vesimies, Matteus, leijonat, Markus, kotkat, Johannes. Sitä puuttuu vaan siis tämä härkä, eli Luukas. No niin, ihmiset, leijonat, kotkat ja peltokanat. Peurat, hanhet, hämähäkit, vedessä elävät äänettömät kalat, meritähdet ja ne, joita ei silmin voinut nähdä. Sanalla sanoin, kaikki elämät ovat suorittaneet surullisen kierroksensa ja sammuneet. Tuhansiin vuosisatoihin maa ei ole nähnyt pinnallaan ainoatakaan elävää olentoa, ja tuo kuuparka tuolla sytyttää turhaan lyhtynsä. Niityllä eivät enää herää unestaan huutavat kurjet, eikä turilaiden pörinää kuulu lehmuslehdossa. Kylmää, kylmää, tyhjää, tyhjää, kauheata, kauheata, hiljaisuus. Elävien olentojen ruumiit ovat hajonneet tomuun, ja ikuinen aine on muuttanut ne kiviksi, vedeksi, pilviksi. Ja niiden kaikkien sielut ovat sulautuneet yhteen. Yleinen maailman sielu, se olen minä, minä. Minussa on sekä Aleksanteri Suuren että keisarin sielu. Samoin Shakespearen ja Napoleonin ja minkä tahansa iilimadon. Ihmisten tajunta on minussa sulautunut eläinten vaistoihin ja minä muistan kaiken ja jokaisen elämän minä elän uudelleen omassa itsessäni. Sitten virva tuli ja näkee. Sitten se äiti sanoi, se on jotain dekadenttista. Sitten tämä poika, äiti, kuuntele nyt äiti. Minä olen yksin.
Kerran sadassa vuodessa minä avaan suuni puhuakseni ja minun ääneni kaikuu tässä erämaassa alakuloisesti, eikä kukaan kuule. Ja sitten sieltä paholainen tulee, sen vastustaja paholainen, tulee rikin savua. Mutta sitten nämä pilaa, nämä porvarilliset kuulijat siellä, jotka on ikään kuin tottunut laitosteatterin tämmöiseen pintapuolisuuteen. Rikin hajua, kuuluuko se asiaan? Poika, kuuluu. Ai niin, se on efekti, äiti. Ja sitten, te olette ottanut hatun päästänne, pankaa se takaisin, muuten vilustutte. Tohtori otti hatun päästään ikuisen aineen isän paholaisen edessä. Tämä näytelmä on päättynyt. Riittää esirippu. Ja tässäkin mä sen verran katoin, että huomakkaa, kun mä sanoin, että tämä kohtaus, siinä puhuttiin siis keessarista keessarista ja Aleksanteri Suuresta, tässä Hamletissa, haudankaivaja kohdassa Hamlet sanoo, että se kattelee niin kuin maata ja se sanoo, että luulen, että Aleksanteri oli maassa tuon näköinen. Voi Horaatio, kuinka halpoihin tarkoituksiin meitä voipi käyttää. Eikö voisi mielikuvitus seurata Aleksanterin, joka siis oli tuossa mainittu, jalon tomun muuttumista, kunnes tapaisi hänet jonkun tapin reijän tulppana. Että se Aleksanteri on siis siellä maassa, että se on niin kuin selkeästi tästä. Niin, tuli mieleen vielä, niin mun piti vielä se sanoa, että kun tämmöistä kirjaa lukee niin intensiivisesti, niin tässä kun se tulee tämä mies, Keijo Lindroos siihen näyttämölle, niin hän sanoo tällä tavalla, niin tämä Seppo Mäki, hän sanoo hänelle, että sinun tukkasi ja partasi törröttävät, eikö pitäisi leikkauttaa? Ja sitten se vastaa, minun elämäni tragedia, olin jo nuorena sen näköinen, kun olisin ollut patajuoppo ja vaikka mitä. Naiset eivät ole milloinkaan väliä. Ja nyt on, että mä huomasin, että mulla erittäin usein törröttää niin kuin hiukset. Ja vaikka kuinka se kampa on aina kadoksissa jossakin ja mua oikein rupesi, kun mä luin tämän, niin oikein rupesi, niin kuin, että se törröttää. Ja menin sitten parturiin, mutta mä olin niin hajamielinen, että mä ajattelin tätä näytelmää, niin se jotenkin käsitti, varsinkin kun se parturin äidinkieli ei suinkaan ollut suomi. Niin se vahingossa se vetäisi siis melkein kaljuksi tuosta vaan vetäisi. Ja sitten jos oli puolipäätä vetänyt, niin en mä voinut antaa, että mun tarkoitus ei ollut siis suinkaan tulla tämmöiseksi. Mutta että näin siis se kirjallisuus voi johdattaa ihmiset tällä tavalla, että jopa tukka niin kuin siiliytyy ja näin. No niin, eli tämmöinen se on ja sitten siinä on myös hauska kohtaus, siinä oli Pentti Kultala, joka oli erinomainen koomisissa osissa, niin hän oli tämä tilanhoitaja, jonka vaimoa sitten esitti Anja Räsänen. Tämä Anja Räsänen on melkein ensimmäisiä ihmisiä, jotka on nähnyt muuten minut, kun mä olin ihan pieni vauva. Niin se sitä, ja tämä Pentti Kultala siis se esittää nyt semmoista, voi sanoa oikein todella laitosteatterin ystävää ja tämmöistä niin kuin keskinkertaista poroporvarillista tilanhoitajaa ja hän sitten sanoi tämmöisen minä muistan, miten Moskovan oopperateatterissa kerran kuuluisa Sylvä otti alaseen. Mutta silloin sattui, kuin sattuikin parvella istumaan meidän synodaalikuorojen basso. Ja yhtäkkiä
Voitteko kuvitella meidän suunnatonta hämmästystämme? Kuului parvekkeelta. Bravo, Sylva! Kokonaista oktaavia alemmalla äänellä. Näin. Bravo, Sylva! Teatteri aivan hätkähti äänettömäksi. Ja sitten se tälle opettajalle, joka on toinen tämmöinen yksinkertainen, niin se toistaa sitä, että ajatellaan, että se ei ollut edes mikään niin kuin solisti, vaan se oli tavallinen kuorolainen ja vetäisi kokonaista oktaavia alempi. Paljonko sellainen kuorolainen saa palkkaa? Tämä oli niin kuin hyvin, hyvin tämmöinen näin. No joo, se ei sitten tämä, nythän Hamletissahan on siis sillä tavalla, että tämä äiti on ottanut miehensä veljen uudeksi miehekseen, eli Tanskan kuninkaan veljen, joka on todellisuudessa tapattanut tämän oman veljensä. Ja se Hamlet juuri järjestää tämmöisen näytelmässä, jossa tapahtuu tämmöinen, että tämmöinen kuningas tapetaan, ja se katsoo, että reagoiko se hänen setänsä tähän, ja sehän reagoi siihen. Ja nyt tämä Konstantin on järjestänyt sen takia, että huomattaisi, että hänellä on lahjoja, että hänkin on kirjailija. Koska tämä äiti sinne maatilalle usein kuuluisia kirjailijoita, näyttelijöitä ja muita, ja hän on siellä ja hän arvaa niiden ajatukset ja hän on nöyryytetty. Mutta sitten tämä äiti ei suinkaan, se sanoo, että mitä ihmeen dekadenttia hölynpölyä. Ja se sanoo, että pahan tapainen hemmoteltu poikaparka. Ja siinä tulee sitten kova niin kuin tämmöisen vanhan ja uuden. Tarvitaan uusia muotoja. Ja sitä ei oikein puolusta ketään paitsi yksi. Ja se on Tsehovi, kun oli lääkäri, niin näissähän klassisissa Tsehoveissa, niin aina pitää olla se lääkäri, joka sitten ilmestyy. Ja nyt tässä ilmestyi Olavi Niemi. Ja tähän Olavi Niemeen, tämä on Olavi Niemi, filmaakin täällä, mutta se on eri Olavi Niemi. Niin Olavi Niemi oli tämä lääkäri, Dorn, 55-vuotias tämän mukaan. Ja nyt tämä sen Mašan, eli Ritva Valkaman äiti, eli Anija Räsänen, on sitten taas, joka on sitten tämän Pentti Kultalan, eli tämä, joka tästä Bravo Sylva puhuu, niin se on rakastunut siihen lääkäriin. Ja nyt on semmoinen salapoliisi tutkimus, minkä tämä Ralf Lompakkakin on tehnyt, niin todennäköisesti tämä Dorn, tämä lääkäri, on sen Masan oikea isä. Koska se on varsinainen, voi nyt sanoa, että noin kuinka sen nyt sanoisi nykyään, niin tämmöinen naissankari ollut tämä lääkäri, kun siellä on ollut ne 607 herraskartanoa, niin se on jokaisessa niissä ollut sitten. Ja sillä on ollut romansseja paljon ja se itsekin niin kuin myöntää, että hänellä naiset on tosiaan suhtautunut häneen suopeasti, mutta hän ei ole kuitenkaan sitten mennyt naimisiin, mutta tämä Masa on sen todellinen tytär ja se koko ajan se sanoo, että älä nuuskaa, älä nuuskaa. Ja sitten mikä se Masa, tämä 22-vuotias, hän on myös vähän alkoholisoitumassa näköjään. Että hän sanoo, että kyllä naisetkin voi, että ja hän ihan ilmeisesti vodkaa sitten ottaa siinä. Niin tämä nyt ainoa tämä Dorn lääkäri, joka vähän ymmärtää tätä, tämän Treplevin eli Seppo Mäen eli Konstantinin, tätä uutta. Että siis sanoo, että se oli aika vakuuttavaa, mutta siinä on vielä joku, että minkä takia joku tämmöinen etiikka siitä puuttuu, joku moraali tai tämmöinen. Se on hyvin, hyvin mielenkiintoisia keskusteluja, mitä tämä lääkäri ja tämä Konstantin sitten käy. Ja tämä sitten loppujen lopuksi, tämä ensimmäinen näytös päättyy sillä, että tämä lääkäri sanoo, että voi sinua taikajärvi. Siellä on se taikajärvi näin.
No sitten toinen näytös on hyvin tämmöistä valosaa, että kun äsken oli ilta, niin nyt on tämmöinen kuuma kesäpäivä. Ja siellä sitten nämä henkilöt jatkaa näiden asioiden, että tämä tuo sitä narsismiaan esille tämä Konstantinin äiti kovasti, että vaikka hän on nyt, mitä se on 43, kun se oli, niin että hän on hyvin, hyvin pitänyt itsensä kunnossa ja hän on aina hyvät. Ja kuinka ne siellä Harkovissa ne ylioppilaat juhli häntä ja minkälaisia lahjoja hän on saanut. Ja hän ei ollenkaan niin kuin ymmärrä sitä poikaansa. Että pitäisikö sille pojalle saada virka vai mikä. Että se niin kuin jää hyvin, hyvin, se on itse asiassa karmea äiti, niin kuin voi sanoa tämä. Ja se rakastuu siihen Trigoriniin, tähän Tapani Perttuun. Ja sitten tietysti nyt sitten tulee tämä tyttö, tämä Tuija Vuolle, eli se 8- tai 19-vuotias Niina, niin se rakastuu tähän Tapani Perttuun, eli Trigoriniin. Ja siinä tulee monen sotku. Ja se kuitenkin tämä kuuluisa kirjailija haluaisi vaan onkia siellä. Ja sitten hän kertoo, kuinka raskasta se sitten kuitenkin on. Ja hän ei pidä itsestään kirjailijana. Ja hän sanoo, että ihmiset varmaan, kun hän on kuollutkin, niin sanoo, että siinä se makaa haudassa. Että hän kirjoitti, että olihan se kirjoittaminen sievää ja koko etevää, mutta kaukana Tolstoista. Sievää. Ja tämä Sorin, taas siis tämä Keijo Lindroos, se on päässyt erittäin hyvin todelliseksi valtioneuvokseksi. Se tulee hyvin tässä esille, mutta hän ei juuri arvosta sitä itse, että no juu, hän on todellinen valtioneuvos nyt eläkkeellä, mutta hänellä on kaksi asiaa, joita hän olisi halunnut. Päästä naimisiin ja tulla kirjailijaksi. Ja siitä hän sanoo sitten, että mielellään sitä olisi pienikin kirjailija. Ja tästä taas minä tulin sitten siihen, kun musta tuli vuoden kangasalolainen 2010, niin kysyttiin, että mikä on niin kuin mun ammatti. Niin mä ajattelin, sanoisiko, että matkailuopas. Ei, kyllähän se on vähän semmoinen niin kuin nuoren opiskelijatytön kesätyö enemmänkin. Että, niin sitten mä keksin, että jos sulla on pieni maatila ja sä viljelet sitä, niin sä oot pienviljelijä. Niin jos sulla on pienet painosmäärät ja pieni kustantaja, niin sä oot pienkirjailija. Niin mä aina tämän Sorin, että mä oon tää Sorin, tää pienkirjailija sitten. Tai mitä Sorin olisi halunnut olla. No niin. Ja nyt sitten tää rakastuu tää kirjailija tähän nuoreen tyttöön. Ja ne tekee treffit sitten tämän Kosteen äidin niin kuin selän takana. Ja sitten tulee tämä väliverho, näytelmä on puolessa välissä ja tässä välissä tämä Konstantin, eli Seppo Mäki yrittää tappaa itsensä. Mutta herää kysymys, että ampuuko hän tahallaan vähän ohi. Eli hänelle tulee jonkinmoinen, että hän ehkä vaan haluaa sillä niin kuin tällä ensimmäisellä, hän lopulta sitten onnistuu tässä itsemurhassa näytelmän lopulla, että yrittääkö hän saada niin kuin äitinsä tuota huomiota. Ja se äiti, pikkusen tämä narsistinen äiti sitten vähän niin kuin jotenkin havahtuukin siinä ja tuota monenmoista juttua tässä sitten on ja tuota se hoivailee, kun tätä pitää sen kääre, sinne laitetaan kääre päähän ja joku matkustavainen luulee, että onko tänne joku persialainen tai joku intialainen tullut, kun sillä on tämmöinen turpaani päässä. Ja sitten se kuitenkin tulee se äidin ja pojan taidekäsityksen erilaisuus. Siis se poika pitää, ihan niin kuin ne 70-luvun ihmiset piti, jossakin Tampereen teatterissa konservatiivisena olevaa Rauli Lehtosta, että se on joku vanhanaikainen ja he on niin kuin edistyksellisiä, ymmärrättekö te? Niin tämmöinen tässä, että tämä sanoo tästä kirjailijasta, tavanomasta kirjailijaa,
joka on taas niin kuin ottaa sitten sen, että se tulee sen nuoren likan luota sitten tälle, niin minä en kunnioita. Sinä toivot, että minäkin pitäisin häntä nerona, mutta sua anteeksi, minä en osaa valehdella. Hänen teoksensa ällöttävät minua. Ja mä vieläkin näen edessäni sen Seppo Mäen, kuinka se sanoi, että hänen teoksensa ällöttävät minua. Sitten tämä tulkki Pohjola eli Arkadiina sanoo, se on kateutta. Ihmiset, joilla ei ole lahjoja, mutta jotka luulottelevat olevansa jotakin, kykenevät vain kieltämään todelliset kyvyt. Mainio lohdutus, se täytyy sanoa. Sitten tämä Seppo Mäki, todelliset kyvyt. Minä olen teitä kaikkia lahjakkaampi, jos siitä on kysymys. Kiskoo siteen päästään. Te vanhan kaavan kisällit, olette vallanneet taiteessa etumaiset paikat ja pidätte luvallisena ja todellisena vain sitä, mitä te itse teette. Mutta kaikkea muuta te sorratte ja kuristatte. Minä en tunnusta teitä, minä en tunnusta sinua enkä häntä. Se äiti sanoi, dekadentti poika. Lähde rakkaaseen teatteriisi ja komeile siellä viheliäisissä, lahjattomissa kappaleissa. Äiti, minä en milloinkaan esiinny sellaisissa. Jätä minut rauhaan. Sinä et kykene kirjoittamaan viheliäistä ilveilyäkään. Kieviläinen porvari, loiseläjä, saituri, mitättömyys. Eli tässä ne niin kuin sitten tämä tulee. Mut sitten... Tosiaan, kun tullaan neljänteen näytökseen, käykin niin, että tästä tulee kirjailija, tästä Konstantinista, että hän saa julki, hänelle maksetaan ja ihmiset on jopa kiinnostuneita, mutta nythän siis hän on 27-vuotias, niin totta kai myös paljon moititaan, että hän on samalla sekä niin kuin hyvin... kiinnostusta herättävä ja hänen teoksiaan jopa myydään, mutta taikka ainakin sanomalehdet maksaa niistä, mutta myös häntä ihmetellään, että se ei oikein, että mitäs tämä modernismi nyt oikein niin kuin on. Ja täällä tulee sitten samaan aikaan se tyttö, tämä Niina, eli se Tuija Vuole oli lähtenyt sen Tapani Pertun matkaan. Se Tapani Perttus oli tehnyt sille lapsen. Se oli hylännyt sen ja se oli jäänyt sitten, tämä lienee perustuu tosi tapahtumaan. Mutta hän oli ruvennut näyttelijäksi ja hän oli saanut kiinnityksen sitten jonnekin pieneen teatteriin, että hän nyt jollakin lailla eli. Ja hän oli tekemässä uraa sitten. Mutta se on siellä, tämä edelleen sitä rakastaa ja täällä sitten ne kaikki kokoontuu. Sitten tässä se järvi reagoi, siellä tulee sellainen syysmyrsky se järvi. Ja sitten siellä on se tehtynä se näyttämö ja ne esirippu vaan ne lepattaa tuulessa siellä ja se joidenkin mielestä on kammottava. Ja nyt voisi kuvitella, että kun se Konstantin kohta tekee itsemurhan, niin jos tämmöinen olisi ollut olemassa, niin arvakkaa alkaisiko kansa puhua, että siellä kummittelee nyt Lokin muodossa se itsemurhan tehnyt nuori kirjailija. Ja tämä Lokki tulee siinä se Konstantin yhdessä vaiheessa, se ampuu Lokin. Ja se tuo tämän Lokin tämän Niinan jalkojen juureen. Ja sen jälkeen hän yrittää ampua ensimmäisen kerran itsensä. Ja tässäkin on suuri tämmöinen tulkinnallinen, mitä me ei tiedetä. Mä luulin kun ensimmäisen kerran, että no se Lokkihan on vähän semmoinen joidenkin mielestä semmoinen roskalintu. Ja se on oikeastaan vahingollinen lintu. Ja sitten kun tämä ampuu, niin se nyt on tämmöinen, että todellisuudessa Lokki oli erittäin harvinainen, arvostettu, luonnonsuojelullinen kohde. Niin Tsehovin siellä synnynpaikoilla kuin sitten Novgorodin tienoilla, jossa tämä ilmeisesti jollakin lailla on tapahtunut. Ja siellä tämä Tsehov oli ollut tämmöisen taidemaalarin Levitanin. Nyt paitsi, että Tsaikovski oli ikään kuin säveltävä Tsehov, niin tämä Levitan, joka kuoli vuonna 1900,
ja oli Tsehovin ystävä. Hän oli ikään kuin taidemaalarina oleva Tsehov. Että hänen teoksensa, ne niin kuin vähän muistuttaa niin kuin kuvataiteen kielellä sitä, mitä Tsehovin ja Tsaikovskin taas omilla kielillään tätä tiettyä venäläistä sielunmaisemaa 1800-luvun lopulla. No niin, ja sitten tämä huomaa tämä poika, että kun hän lähti tämä kapina, että taide tarvitsee uusia muotoja. Eli toisin sanoen niissä on maneereja niissä vanhoissa muodoissa, tässä porvarillisessa, poroporvarillisessa teatterissa. Mutta kun hän kirjoittaa, niin nämä uudet muodot, niistä tuleekin maneereja. Ja hän on hyvin tyytymätön tähän. Ja sitten tässä aivan lopulla, niin tämä päättyy sillä tavalla, että tämä lääkäri sitten niin on siellä käymässä ja sieltä kuuluu hirvittävä pamahdus. Mikä pamahdus sieltä kuuluu? Tämä menee katsoa, että hänellä oli matka apteekki, että siellä joku pulveri pamahti. Ja tämä Kostenäiti sanoi, miten pelästyin. Niin tämä puhuu sille toiselle kirjailijalle, sille menestyneelle, että noin pari viikkoa sitten tässä oli julkaistuna artikkeli, kirje Amerikasta. Ja minun mieleni teki kysyä teiltä muun muassa, sitten se sanoi sille, viekää Irina Nikolajevna, siis se Konstantinin äiti täältä jonnekin. Asia on niin, että Konstantin Gavrilovits on ampunut itsensä. Ja pikkusen aikaisemmin oli Tampereen teatteri esittänyt Dostojevskin Rikoksen ja rangaistuksen. Ja siinä Olavi Niemi lopulta ampuu itsensä ja sanoo, minä lähden Amerikkaan. Ja tämä Svidrigailov ampuu itsensä. Ja tässä se sanoo, kirje Amerikasta. Ja sitten se ampuu itsensä. Että näin siis ne näyttelijät, että, niin kun, että nyt tämä Amerikka tulee siis tässä loppuun Olavi Niemelle näissä kahdessa, mainittua siis näissä kahdessa. Ja sitten vielä ihan lopuksi, niin niihin aikoihin, kun 27-vuotias, kun kattelin siellä Tampereen teatterissa, miten tämä 27-vuotias kirjailija Kostia ampui itsensä, niin ihan sydän tautiin kuoli eräs 28-vuotias suomalainen kirjailija, jonka kohtalo hieman muistuttaa nyt tätä Kostian kohtaloa. Nimittäin hän oli kirjailija, joka sai hyvin paljon tuommoista halveksuntaa ja lehdissä todella törkeästi hänestä kirjoitettiin. Kyllä hän sai kuitenkin, niin kuin Kostiakin, sentään jotain. Eli hän sai valtion palkinnon. Ja kuvitelkaa, vähän ennen kuin hän kuoli ja vähän ennen kuin mä tulin katsomaan tätä Sakari Puurusen ohjaamaa Lokkia Tampereen teatteriin, minä henkilökohtaisesti tapasin tämän kirjailijan. Porin teatterissa ohjaaja Ossi Räikkä esitteli hänet minulle. Ja näin mä sain sanoa päivää Suomen Konstantin Treplöville, Timo K. Mukalle. Kiitos.